Nyt käydään läpi siis se, että meinaako eduskunta mahdollistaa sen, että kansanedustaja voidaan viedä oikeuteen niistä puheista, mitä hän on puhunut täysistuntosalissa eduskunnassa valittuna poliitikkona. Ja tällaisia nyt uhkakuvia meillä on nimittäin aika rajusti edessä. Ja tämän koko kuvion mä tuun nyt avaamaan teille, nimittäin perustuslakivaliokunta on tänään kokoontunut ja tehnyt tähän liittyen päätöksen. Mutta ihan aluksi semmonen juttu, että jos katot tätä ja et ole vielä tämän kanavan seuraaja, niin pistä ihmeessä tämä kanava seurantaan. Paina tätä tuota punaista tilaa nappia. Ja mä tuun kertoon aika paljon näkemyksiä monista muistakin asioista tällä kanavalla niin jatkossakin sit saat aina ilmoituksen siitä, kun uusi video on tullut tänne kanavalle. Joten tee hyvin, auta, että me saadaan tätä kanavaa kasvamaan ja sanomaa entistä useammalle ihmiselle eteenpäin ja paina sitä punaista tilannappia. Kiitos paljon. Sitten mennään itse asiaan. Perussuomisten kansanedustaja Juha Mäenpää piti täysistunut salissa sellaisen puheen, missä hän mainitsi siitä, me puhuttiin hallitusohjelmasta, ja siellä hallitusohjelmaan oli kirjattu vieraslajien torjunta. Ja tämä Mäenpää halusi pitää puheen maahanmuuttoon liittyen ja se, että kuinka sitä voitaisiin kiristää. Ja sitten hän sanoi, että kuinka tämä vieraslajien torjunta on siinä hallitusohjelmassa väärässä kohtaa. Ja tästähän lähti sitten melkoinen hulapalikki liikkeelle, ei heti, mutta myöhemminkö joku sen hoksas, niin sen jälkeen ja valtakunnan syyttäjä otti tämän syyniinsä. Suomessa tämä kuvio menee sillä tavalla, että jos epäillään tämmöistä NS-sananvapausrikosta, niin ainoastaan valtakunnan syyttäjän virasto keskitetysti tekee päätöksen siitä, että lähdetäänkö syyttämään vaiko ei. Ja tämä meidän nykyinen valtakunnan syyttäjä Raija Toivianen, joka on meikäläisenkin nyt kahteen kertaan ollut nostamassa syytteen, ja toinen tuomio on just tulossa, niin hänpä päätti ottaa täysistöntä salissa pidetystä puheesta tämän pätkän ja ajattelee, että nyt viedään tämä kansanedustaja oikeuden eteen. Mutta tiettäkö mitä? Suomessa on semmoinen homma, että kun meillä aikanaan tehtiin perustuslakia, niin nämä tyypit on ollut siitä kaukaa viisaita, että ne on ajatellut näin, että jos ihminen valitaan jollain tietyllä poliittisella mielipiteillä edustamaan kansaa eduskuntaan, niin se mitä hän puhuu, siellä eduskunnassa täysistuntosalissa, niin siitä ei voi viedä oikeuteen ja rajata tämän poliitikon puheoikeutta, ellei viides kuudes kuudesosa koko siitä eduskunnan kansanedustajamäärästä määrästä sunkaan samaa mieltä, siis eli toisin sanoen valtakunnan syyttäjän kanssa samaa mieltä. Ja mikä tässä on taustalla pointtina? No tässä on totta kai pointtina se, että ei syntyisi semmoista mielivaltaista tilannetta, että jos vaikkapa on olemassa jotain vanhoja valtapuolueita ja hän haluaa torpata uusia ajatuksia, mitä on tulossa eduskuntaan, että ne alkaisi sitten siihen, että täällä ei saa puhua tollaisia poliittisia mielipiteitä ja niin edespäin. Tai vaikkapa rajoitettaisiin opposition, eli niiden puolueiden kansanedustajien toimintamahdollisuuksia, jotka ei tällä hetkellä ole hallituksessa. Ja nyt sitten tosiaan, jotta voidaan nostaa syyte kansanedustajaa vastaan, niin silloin tarvitaan viiden kuudesosa määrä enemmistö eduskunnassa, tämä ei koske mitään, vaikkapa jos kansanedustaja vaikkapa ajaisi kännissä teillä tai muuta, tämä ei liity millään tavalla siihen, tämä liittyy nyt tähän poliittiseen vapauteen, jotta ihmisten ajatukset tulee esitetyksi myöskin eduskunnassa, mitä varten niitä on sinne äänestetty, tota niin, niin, niin kuin edistämään näitä, ja tässä oli semmoinen jännä kikka, että ensimmäisenä tätä asiaa aina, niin kuin kaikkia muitakin asioita, mitkä tulee vireille, niin käsittelee joku valiokunta, mihin se liittyy. No nyt kun mä just kerron, että perustuslakiin on kirjattu tämmöinen kirjaus, että, että edustajan puheenvapautta, niin ei voi noin vaan alkaa kulkaa rajaamaan, niin se on perustuslakivaliokunnan käsittelystä asia. Ja se tekee ensin ehdotuksen, että myönnetäänkö tämä syyttämislupa vai eikö sitä myönnetä sen perusteella, mitä salissa on sanottu. Ja rajatoiviainen vetitän tämän aivan nextille levelille. Se ei edes aluksi kertonut, että meinaako se syyttää kansanedustajaa tästä, vaan se sanoo, että hän haluaa syyttämisluvan, jotta hän voi harkita, että alkaako hän nostamaan sitä syytettä näistä puheista. Miettikää, jos tämmöinen käytäntö muutenkin niin kuin yleistys Suomessa, että valtakunnan syyttäjä alkaa tämmöistä negatiivista mainetta tuomaan eri edustajille, kenestä hän ei välttämättä tykkää sillä, että hän sanoo, että antakaa mulle lupain, sitten mä katson, että alkaisin, kun mä syyttään tota. Eihän siinä yhtään mitään järkeä. No perustuslakivaliokunta sitten päätti, että ei näin voi toimia, vaan ensin pitää kertoa selkeästi, että aikooko hän syyttää, jos hän saa syyttämisluvan. Ja sitten Raija joutui menemään tyhjin käsin oman valtakunnan syyttäjän virastonsa, Työpöydälle ja uudelleen miettiä asian, joka varmasti oli hänelle jo täysin tiedossa. Ja sieltähän tuli sitten pallona, pumerangina heti, että no totta kai hän meinaa syyttää. Mikä tässä oli takana? Tässä oli takana se, että kun tässä perustuslakivaliokunnassa on kaikista puolueista näitä edustajia, niin se yritti saada perussuomalaisten edustajilta tämmöisen niin kuin ensikäden luvan, että et saisi syyttää, koska eihän sitä välttämättä hän ei tule nostamaankaan mitään syytettä. Eli se oli aivan selkeä ansa, niin selkeä ansa kuin mikään ikinä voi olla. No sitten, kun se joutui paljastamaan niin sanotusti korttinsa, että joo, hän todellakin aikoo syyttää, jos eduskunta vaan antaa siihen luvan, niin sen jälkeen se meni uudestaan peruslakivaliokunnan käsittelyyn ja tänään tuli siitä päätös. Ja tänään jakautui nämä äänet niin, että siellä oli nämä perinteiset hallituspuolueet, nyt nämä punavihreät puolueet, siellä oli demarit, siellä oli vihreät, vassarit, RKPt, mikä puuttuu vielä keskusta. Ajatelkaa, nämä puolueet oli sitä mieltä, että poliittista puheista, mitä on esitetty eduskunnassa, niin voi valtakunnan syyttäjä lähteä syyttämään tässä tapauksessa, jossa puhuttiin vieraslaista, mutta ei suoraan edes eritelty, että, että mistä kansaryhmästä esimerkiksi olisi kyse, mihin tämä kansanedustaja viittaa. Ja kokoomuksesta kaksi edustajaa ö, oli tätä vastaan, mutta yksi oli näiden punavihreiden puolella, ja se on tämä Antti Häkkänen, josta on todennäköisesti tulossa kokoomuksen seuraava puheenjohtaja. Kun kokoomuksella on tämä tilanne, että ollaan voivoteltu, voi voi, kun meillä on niin liberaali puheenjohtaja, ja se menee näiden punavihreiden kelkassa koko ajan. Kokoomuksen pitäisi edustaa sitä omaa linjaa, isänmaallista linjaa, sananvapaus, myönteistä linjaa ja yksilön oikeuksia ja vapauksia korostavaa linjaa, että päästäisiin sille raiteelle. Nyt tämä serva henkilö, joka on koko puolueen potentiaalisin seuraava puheenjohtaja-ehdokas, josta kaikki povaa nyt uutta puheenjohtaja, niin se paljasti oman värinsä. Se meni nuoleskelemaan punavihreitä ja äänesti sen puolesta, että tämä syytesuoja poistetaan kansanedustajalta. Perussuomisten kaikki kolme kansanedustajaa totta kai, ja sitten nämä kaksi kokkaria, niin oli sitä mieltä, että ne teki vastalauseen, että ei missään nimessä pidä poistaa tätä syytessuojaa. Ja nyt seuraavaksi tulee sitten käsittelyyn suureen saliin, ja siellä pitää sitten äänestää kaikkien 200 kansanedustajan, että mitä mieltä se on. No, tässähän pelkästään ja perussommalaiset puolueena pystyy kaatamaan tämän syy syytessuojan murtamisen, koska meitä on niin paljon eduskunnassa. Kiitos teidän, jotka olette äänestäneet meitä. Mutta tämä kertoo yleisesti todella huolestuttavasta trendistä. Me voidaan olla siitä eri mieltä, että oliko se tyylillisesti hyvin sanottu tai ei. Ja mun selkeä mielipide niin puolueesta muutenkin on ilmastunut on se, että, että noin ei pidä asioita ilmasta. Sitten tulee vaan negatiivista uutisointia. Ja ne sanat pitää pystyä ilmaisemaan järkevämmin ja kansanedustajan pitää edustaa niin arvokkaasti ja asiallisesti. Mutta se että onko se rikollista. Se, että voidaanko kansan edustajaa tuomita niistä poliittista puheista, jolla se edustaa niitä ihmisiä, ketkä on se sinne äänestäneet, niin tämähän alkaa sortaan ja oikeasti ja, ja murtamaan siis meidän demokratiaa. Ja tässä ikään kuin nyt nämä punavihreät puolueet yhdistettynä tällä kokoomuksen äänellä, niin niillä oli selkeä poliittinen motiivi tässä. Ei ole edes millään tavalla selkeää, että tässä olisi kyse mitenkään kiihottamista kansanryhmää vastaan. Tässä on kyse vaan siitä, jos nämä ihmiset itse antaa jonkun merkityksen tai sijoittaa ikään kuin jonkun ryhmän noihin puheisiin, että kenestä se puhuu nyt niin vieraslajeena. Mutta sitäkään se ei sanonut ikään kuin suoraan ääneen. Eli puhutaan niin ns. mitättömästä asiasta ja koko eduskunnan koneisto laitetaan pyörittämään, valtakunnan syyttäjä pyörittää, meidän virkamiehet, meidän perustuslakivaliokunta ja nyt me koko 200 kansanedustajaa vielä äänestetään tästä istunnosta. Tämmöinen poliittinen show, no me ymmärretään, että tämä tulee totta kai kääntymään itseään vastaan, tämä tulee Selkeästi tämä poliittinen ajo jahti päättymään siihen, että totta kai ymmärretään, että jälleen kerran, mikä oli se puolue eduskunnassa, joka puolustaa sananvapautta, myöskin poliittista sananvapautta. Kun se pointti on se, että sananvapauden pariin ei kuulu pelkästään sellaiset mielipiteet, mitkä on miellyttäviä, vaan siihen kuuluu myöskin sellaiset mielipiteet, mitkä on kriittisiä, jopa loukkaavia, niin kuin Euroopan ihmisoikeustuomioistuin on linjannut. Eli ne periaatteessa saa jopa olla niin ikäviä, että ne loukkaa, koska ei sananvapautta tarvita sellaiseen, että esittää jotain kivoja näkemyksiä, kuinka on ihanaa, kun meille tulee maahanmuuttoa ihan rajattomasti ja täällä vaan lauletaan kumpaajaa ja tulee uusia ruokalajeja ja kivoja pelihetkiä. Ei me siihen tarvita sananvapautta, vaan siihen, että me kritisoidaan esimerkiksi vaikkapa sitä, me ei hyväksytä tätä, mitä vanhat valtapuolueet Suomessa on edistäneet massamaahanmuuton kautta. Sitä, että yhteiskunta. Monikulttuuristuu, tulee erilaisia lieveilmiöitä, tulee segregaatioita, tulee varjoyhteiskuntia, tulee semmoisia kuplia, jossa ei noudateta länsimaisia suomalaisia arvoja. Ja tähän tämä kansanedustaja Juha Mäenpää niin hyvin selkeästi yritti puuttua, mutta hän valitsi väärät sanat selkeästi. Jatkossa hänen pitää valita sanansa oikein. Tästä puhemiesneuvosta häntä jo puhutteli, mutta se ei edelleenkään poista sitä, että niin kun ei ole mitään oikeutta lähteä tällä tavalla rajaamaan kansanedustajan puheenvapautta. Hänet on valittu kansan mandaatilla sinne edustaa. Jos me aletaan oikeussaleissa ratkomaan, että mitkä on sallittuja poliittisia mielipiteitä, niin miten ihmeessä me erotaan jostain totalitaarista maista, jostain Pohjois-Koreasta, Kiinasta, kaikissa missä rikotaan räikeästi mielipiteen ilmaisun vapautta. Ei me voida lähteä tähän suuntaan, mutta siihen suuntaan tänään on punavihreet äänestäneet yhdessä tämän kokoomuksen todennäköisesti tulevan puheenjohtajan Antti Häkkäsen kanssa. Ja tämä on oikeasti varoituksen sana. Pidetään meidän suomalaista demokratiasta huolta, eikä niin kuin lähdetä tällaisiin punavihreisiin jahteihin. Tämä tilanne voi tulla jossakin vaiheessa punavihreitä itseä vastaan. Ja niiden pitäisi miettiä, että ne suojaa demokratiaa sillä tavalla, että riippumatta kuka tahansa on vallassa, niin aina pystytään esittämään niitä kriittisiä ajatuksia tuolla eduskunnassa ja kehittää yhteiskuntaa ja nostaa niitä huomiota ja niitä ongelmia, jotka siis kaipaa huomiota. Jos tähän suuntaan mennään, niin. Silloin me käytännössä mennään semmoiseen tappeluun, että kuka sattuu olemaan vallassa, niin se pystyy alkaa ikään kuin poistamaan syytessuojaa kansanedustajalta. Ja sitten jotka on ne, jotka vähemmistössä kansanedustajat, niin niiden joku tyyppi voidaan haastaa oikeuteen. Pidetään suomalainen demokratia oikeasti puhtaana, eikä lähetä tällaiseen pelleilyyn. Ja nyt laittakaa ihmeessä viestiä näille kansanedustajille, jotka on ollut sen puolesta, että tämä syytessuoja poistetaan kansanedustajalta. Tämä on todella vaarallista suomalaiselle demokratialle. Tässä kaikki tästä aiheesta, mitä mä halusin sanoa.